Nice. Oi vittu. Eikö mennä pitää kiinni? No ei mahu, saatana. Vittu pitää selkää asetella kyllä silloin. Mitä Vittu kyllä. Ei vittu. Pitää kyllä selkää jänni. Kohta lähetti. Rest in peace, oli kiva tunne. Ei vittu! Ei vittu! Ei jumalauta! Sä kyllä tuntuu. Ai jumala! Ei vaan turvakaarjoitus kyllä paskaa on. Vois vähän tulla joo. Ei vittu. Ei vittu. Ois kyllä hyvä kun sirran. Tää oli aika hauska. Vetoja vaan. 30 maksettu. Oliko huono? Ei paha, ei paha. No ei videon kanssa. Ei vittu kun hyvä, että nyt toi selkä saatana. Se lähtöön pystyy tottua. Haka. No pitäisikö meikään ottaa törmäilyautokisaan vielä? Ei vittu. Hey, Finland, how was it? Nice, very good, very good. Okay, yay! I love it. Good English, man.